Mulla on tässä tämmönen Schneiderin akku. Niin kuin näkyy, 45 amperetuntinen, 360 amperi käynnistysvirtaa oleva akku. 12 voltin akku. Ja siinä on tällä hetkellä 10,04 jännitettä sisässä. Eli se on aika, rehellisesti sanottuna, aika huonossa kunnossa. Noin niin kuin jännitteeltään. Se on ollut tälleen jo todella pitkän aikaa. Ja nyt mulla olisi tarkoitus tehdä semmoinen temppu, että mä yritän kokeilla, että lähtisiköhän toi tosta vielä niin sanotusti nousemaan ylöspäin. Ja periaatteessa siihen voisi laittaa toisen akun ja syöttää sille vähän pakkovirralla niin sanotusti virtaa, eli laittaisi toisen akun tohon ja löysi miinuksen miinukseen, plussan plussaa. Ja siinä olisi sen jälkeen virtapiiri, mikä pakko syöttää siihen jonkun verran. Mutta mä menin tekemään semmoisen tempun, että mä ostin tuosta Lidlistä halvimman mahdollisen tämmöisen ylläpitolaturin. Ja tää olisi 6 volttia ja 12 volttia. Se 12 volttia käy tuohon meidän 12 voltin akkuun. Ja tämä jopa lataisi tämän mukaan 5 amperi maksimissaan 3 vuoden takuu. Ja hei, tämä maksoi 18 euroa. Itse asiassa vähän allekin sen. Ei ole kyllä varmaan Suomessa paljon halvempaa älylaturia. Testataan, toimiiko tämä jollain tavalla. Eli ei muuta kuin paketti auki. Mistähän se lähtee? Tuosta. Ja sen näköinen härveli sieltä löytyy. Nätin punainen. Itse laite. Jonkunmoiset ohjeet. Mä oon kyllä vähän sitä mieltä, että lukekaa niitä ohjeita. Oikeesti. Sitten itse laite on tämmönen. Tuossa on joku suojamuovi päällä. Ja johtoa on kyllä pirusti. Niin kai siinä on muuta kuin puretaan. Ja on kyllä pitkät nämä johotkin tässä. Ja niin kuin oikeasti. Ei mitään. Ei mitään, katsotaan laitetta. Ultimate Speed lukee tuossa. Ja aha, takapuolella onkin sitten kaiken maailman selittelyä. IP65 luokitus, suhtkoht hyvää. Viime vuonna valmistettu. Ja täällä lukeekin sitten hauskasti, että 1,2 amperituntia viivasta 20 amperituntia niin latailisi semmoisia akkuja. No sillä nyt ei hirveästi merkitystä ole, että tämä nyt käy akkuu kuin akkuu. 6 voltilla tai 12 voltilla 6 volttista lataisi niin 0,8 amperia ilmeisesti maksimissaan, 12 volttista 0,8 kautta 5 amperia. Jaha. Kovia lupailee tämmöisestä pienestä paksista 5 amperia pihalla. Ei mitään, testataan. Elikkä ensimmäisenä, kun johdot laitetaan, vaikka tää nyt ei vielä seinässä olekaan, niin opetelkaa se, että laitatte sen plussan ensin. Ja sitten miinus. Vielähän ei tapahdu yhtään mitään, koska meillä ei ole seinästä, mutta kohta on. Joo, eli nyt on meillä piuhat kiinni ja tämä näyttää 12,6. Joo. Eli homman nimi on se, että tässä on tämmöinen yksi ainoa nappi.
mitä tästä painellaan. Ja eipä tämä nyt varmaan ole sen kummosempi kuin fiksun matkalaitteet, Nokot ja C-Tekit ja Victor Energyt ja Defaat ja muut vastaavat. Ei tämä nyt varmaan ihan parasta mahdollista A-luokkaa ole, mutta hei, tämä maksoi 18 euroa ihan oikeasti. Jos tämän halvemmalla vielä ylläpitolaturi saa jostain, niin tulkaa kertoa mulle. 12.4 näyttää nyt lataus. Tuolla mennään tuommoiselle moottoripyöräpuolelle. Se yleensä tarkoittaa sitä, että vähän pienempiä akkuja ladataan. Ja 13.1 volttia on nyt tällä hetkellä lataus. Jotain siellä tapahtuu. Auto, merkintä tuolla. Eli silloin mennään vähän isommille latauksille. Normaalisti sinne 14.4 hujakoille. Ja kyllähän se nyt jotain tapahtuu. Sitten siellä on tuommoinen lumihiutaleen kuva, mikä tarkoittaa nyt vähän tämmöisiä kylmempiä olotiloja. Eli myöskin AGM-akut ja sitten tuommoiset niin sanotusti kylmätilaa. Eli lyö vähän enemmän vielä jerkkuu. Siellä on varmaan joku 14.7 pitäisi olla se, mitä sieltä työnnetään pihalle normaalisti tämmöisistä latureista. Ja ei tämä kyllä mitenkään lämpene. Mutta katsotaan nyt, mikä homman nimi on. Täällä näyttää nyt tuommoisia noin arvot. Eli siellä on 14, nosta taas vähän ylöspäin, niin ehkä näkyy paremmin. Tuommoisilla arvoilla pompitaan koko ajan. Ja toivotaan nyt, että siitä latautuu. Jätetään nämä tähän yö yli ja katsotaan huomenna, että onko tuossa Schneiderissä tapahtunut yhtään mitään, vai onko se pelkkää shaishia koko akku. Toimi laitetaan pois päältä, sitä me ei tarvita, mutta tämä laturi jätetään tähän vaan pörräämään. Tämä on nyt 16 tuntia tämä meidän laturi täällä ladannut. Laitetaan toi päälle. Se näyttää tuommoista tulosta. Täällä tämmönen. Ja taas toi virta pois seinästä. Miinus ja plussa. Ja sieltä laturista hävis virta. Ja katsellaan nyt vähän, mitä tää täältä meille tarjoaa. Siellä olisi tämän mukaan 13.21. Eli tästä on nyt 12 tuntia mennyt ja siellä on edelleen akussa jännitettä reilusti yli 12,5. Ja kyllä se nyt täytyy myöntää, että kyllä nyt ainakin sitä volttimäärää tuli rasitusta. Se todennäköisesti ei tule kestämään, mutta hei, idea olikin se, että toimiiko tämä Lidlin älylaturi. Ja täytyy sanoa, että kyllä. Toimii 18 euron älylaturi. Suosittelen.